Terve taas. Se olisi vissiin uusi jakso taas valmis ja katsotaan mitä tässä nyt on touhuiltu edellisen jakson jälkeen. Hiukan riistapeltoa kylvelty ja vähän tässä toinen limuruiskutustakin tehty ja varmaan jotain hukkakaureja kierrelty ja tietysti viljoilla ei oltu tautiaineita, niin kuin silloin oli puhe. Mutta ei mitään. Katsotaan mitä saatiin aikaan. Niin tervetuloa mukaan. Joo, tässä ollaan Prienepellolla. Ajetaan tautiaineita ja pikkasen vielä hippossia ja vähän hiveniä. Yleensä taudit on ajettu lippulehdellä, mutta nyt on olosuhteiden pakosta ollaan hiukan myöhässä. Täällä on ollut pari viikkoa aika sateista ja nyt tietysti noita kaikkia muita ruiskutuksiakin ollut, niin ei oikein ole aiemmin tähän ehtinyt, mutta nyt on tarkoitus ohrat ajaa ja käytössä on Priaxor. Sitä Hanneksen kanssa siinä pohdittiin, mikä olisi hyvä aine tähän tilanteeseen. Täällä on mahdollisesti odotettavissa osalta ohralohkoista niin aika paljon jälkiversotaa. Ja sä nyt sit on kollegoiden kanssa pohdittu ja Hanneksen ja kaikkien kanssa, niin, että miten tää nyt tarvitsisi niinku ratkaista, ajaa tautiaineet vai olla ajaamatin ja sit jos ajaa, niin mitä ajetaan. Ja nyt ollaan päädytty Priaxoriin. Siinä on hiukan stropia ja niin ajatus se, että se pitäisi mahdollisimman pitkään noi pääversot hyvässä kunnossa, että mahdolliset sivuversot sitten ehtis tulla mahdollisimman pitkälle ja mahdollisimman valmiiksi ennen kuin puintiaika koittaa. Eli ei kävisi niin, että pääversot olisi puintivalmiita ja sivuversot vallan vihreitä, mutta katsotaan millain käy. Joo, täällä ollaan hukkiskierroksella. Kalispero pelto. Tää on Bionutrian hivenravinte-testi lohko, johon mä oon ajanut 4 reisua niitä hiveniä ja tää on nolla paikkaa tähän uraan, niin on ajanut kertaakaan, että tonne on ajanut ja en nyt mitään vielä sillai omaan silmään kauheata eroa osaa sanoa, mutta kai se sit puimurin satomittari saattaa näkyä, jos näkyy, taikka sit laaduissa kumminkin. Joo, nyt ollaan mun elämäni ensimmäisellä riistapellolla. Tää kylvettiin juhannuksen jälkeen. Ensin tätä avokesannoitiin reilu 3 viikkoa, eli tää oli sängellä viime talven ja tää ajettiin 3 kertaa jyrsimellä viikon välein ja sit kylvö ja tää on riistasiemeneltäni fasaanipeltopydiana riistakasviseosta. Se oli jotain auringonkukkaa, rapsia, mitä kaikkea tässä oli. Ja sitten itse vielä pistin hiukan lisiksi ohraa. Tää on hiukan kuorettunut kyllä tää pelto, mutta kyllä täältä saakin taitaa rapsi olla ja ohrat jonkun tason rivit näkyy. Että kai tänne jotain kasveja sitten tulee, mutta tää näyttää tältä. Joo, täällä ollaan
Kaaken syysvehnä pellolla ja tarkoitus on ajaa Limuus Ureaa 388 säkkitavaraa, mutta se on liotettu vetteen ja nyt ruiskuun. Tarkoitus oli noin, että jos sais valkuaista lisää näihin syysvehniin pikkasen, eli tähkäruiskutus. Mutta näyttää siltä, mä tein sen liuoksen tuossa nyt muutama päivä aikaa jo. Ja sit siinä oli kaiken näköistä ja taisi olla joku vesisadekin yhtenä ehtoona, kun piti ajaa. Ja silloinkin oli jo vähän siinä ja kinttaalla, että oltiinko jo myöhässä, mutta jos ne ohjeet, kun sanotaan, että se täytyy olla sellaista juoksevaa, ettei saa olla tuommoista taikinamaista, niin se on nyt siinä jo myöhässä, mutta kun se nyt on tohon liuotettu, yksi 500 kilon säkki, niin tulin nyt ajaan tähän, vetelen tämän lohkon varmaan kauttaaltaan ja sitten menen yhdelle toiselle lohkolle ja teen siihen parit ruudut, tarkoitus vettää 15 kiloa nyt typpeä hehtaari ja sitten vedän 10 hehtaari typpeä ja sitten nollaa ja sitten koitan puidessa muistaa, että missä oli mitäkin ja sitten otan puimurin säiliöstä sitten vaan näytteet ja käyn jossain analysoimassa missä on noin valkuaismittarit kaupassa ja mä oon tän saman homman tehnyt 2021 vuonna tämmösen niinku testihomman ja en muista, että oliko, saatoin olla pikkasen aikaisemmassa, mutta hiukan niinku tuli myöhässä silloinkin se mieleen ja silloin niin ainakin saatiin tuloksia, eli saatiin niin ihan niinku nousua aina joka kilomäärällä, niin joku määrä lisää, ei se nyt ihan mennyt niin tasanousulla, mutta nousua tuli aina se oli 5 kilon välein, mä koitin sitä ajaa. Et silloin jäi ihan hyvät kokemukset, että sillä saatiin tulosta ja katsotaan nyt millainen säännös nyt sit käy, mutta tosiaan joo. Kaikki hyvää loppuu aikanaan niin kuin tääkin jakso ja kiitos kun katsoitte videon ja seuraavassa jaksossa sit varmaan puidaankin jo taas täysiä. Äkkiä tää kesät menee. Ei mitään. Nähdään siellä sit taas. Moro!